Kyllä minä olen niin onnellinen tästä matkasta. Jalat alas. Aliisa, kultaseni, älä kiusaa nukkusta. Varo, kultaseni, tuota liittymästä tulee. Varo. Milloin ollaan perillä? Ihan kohta. Vielä 300 kilometriä. Joko se isillä verensokeri on laskenut alas? Näytät kovin kireeltä nyt. Nyt oli sillä nälkä. Katso äkkiä Alisa joku ruokapaikka. No täällä on tämmönen neloskrivi, käykö tämä? Joo. Siellä varmaan löytyy minullekin se kanasalaatti. Minä kun olen sen tietillä nyt tällä Aivan hetkellä. sama. Ajetaan vaikka sinne. Joo. Nyt mä olin kuin Jeejo. Oi, kiitos. Oi. Maukkaa. Kiitos. Olipas hyvää hampuraista. Nyt niin kilsin jälkiruuaksi karamellia lapsille. Nyt.